Nyt tehdään sitten porkkanamuffinsseja. Eli tehdään muffinssi, paperimuffinssi on tässä ja sitten tämmönen näin, niin tehdään tällaisessa vuuassa sitten nämä porkkanamuffinssit. Mä oon tehnyt aika usein juhliin näitä ihan, koska näitä pyydetään, kun nämä on niin hyviä. Niin mä oon tehnyt näitä porkkanamuffinsseja ja sitten nyt kun on tulossa ystävänpäivä, niin tähänhän voi sitten laittaa tähän porkkanamuffinsiin päälle mieleisiä koristeitakin, esimerkiksi sydämiä ja niin päin pois. Mutta katsotaan sitten minkälainen kuorote laitetaan, mutta nyt tehdään tämä taikina ja pistetään uuniin. Uuni on nyt päällä 180 astetta ja tämä on siis todella nopea tehdä. Mulla on tässä 3 porkkanaa. Nämä on kotimaisia porkkanoita. Mä pesin nämä hyvin juuresharjalla. Enkä aio kuoria. Nämä pikkusen tummu tässä näin, kun nämä kerkes olla, mutta mä en aio näitä kuoria, kun ne menee tuolla taikinassa aivan hyvin. Mä nyt tällä kertaa nämä suoraan, mä mittaan ne tähän. Tässä on 4 desiä tulee siis porkkanaraastetta. Niin tähän viivaan asti, kun on raastanut näitä näin, niin se riittää sitten. Eli mä raastan, piti raastaa tällä pienellä terällä, lähdin väärällä terällä. Eli raastetaan nämä porkkanat ihan hienoksi raasteeksi tällä pienellä terällä. Ensimmäinen porkkana iso. Toinen porkkana. Ja vielä 1 porkkana menee. Ei se ole niin tarkkaa, mutta yleensä 3 porkkanaa olen laittanut isoja. Ja 3. porkkana. Se on suurin piirtein siinä. Eli vähän reilu näyttää tällainen. Tämä on hyvä. 4 desiä porkkanaa. Hyvä.
Sitten mitataan kuivat aineet. Mä mittaan ensin ne tähän kaikki samaan. Eli siihen tulee 3 desiä vehnäjauhoja. Mä mittaan ne ensin tähän ja sitten mä siivilän kautta laitan tuohon leivontakulhoon nämä kaikki. Eli 3 desiä vehnäjauhoja. Noin. Hyvä. Kuivat aineet paitsi sokeri, niin mitataan tähän. Hyvä. Sen jälkeen laitetaan siihen vaniljasokeria. Tähän näin. Niin niitä tulee 2 teelusikallista vaniljasokeria. Noin. Sitten tulee 2 teelusikallista leivinjauhetta. Noin. Sitten tulee 2 teelusikallista kaneelia. Noin. Sitten tulee pikkusen kardemummaa. En laita paljon. Puoli teelusikallista, jos sitäkään. Tässä on 1/3 teelusikallista. Sitten laitetaan inkivääriä. Sitä laitetaan puoli teelusikallista. Noin. Eli inkivääri. Ja sitten laitetaan vielä ihan pikkusen suolaa. Aivan pikkunen ripaus. Sekoitetaan hyvin. Näin. Nyt on tehty nämä alkuvalmistelut. Ja siivilän kautta sitten laitetaan se kulhoon. Sitten mitataan tähän kulhoon. Laitetaan aluksi 3 kananmunaa. 3 kananmunaa. 1. 2. 3. Katkataan rikki kananmunat. Näin. Sitten lisätään tänne tämä porkkanaraaste. 4 desiä porkkanaraastetta. Puolitoista desiä rypsiöljyä. Yksi.
ja 2 tai 1,5. 1,5. Ja sekoitetaan. Sitten lisätään tänne sokeri. Kaksi desiä. Näin. Tämä on todella helppo. Sitten lisätään vielä nämä vehnäjauhot siivilän kautta. Eli vehnäjauhot, jossa on mausteet, vaniljasokeri, leivinjauhe, kaneeli, kardemumma ja inkivääri. Siivilän kautta. Noin. Helppo. Ja sekoitus. Otetaan tämmöinen nuolia tähän, niin saadaan tuolta pohjalta kaikki mukaan sitten. Tää on todella nopea. Ei tarvita mitään koneetta. Pohjaltakin kaikki jauhot käännettyä sinne. Näin. Taikina on valmis. Sitten lusikoidaan, kauhotaan muffinssipellille. No niin, mulla on tämmöisiä kuviollisia muffinssivuokia. Laitetaan nyt vaaleanpunaisia. Mulla on tämmönen jäätelökauha. Otetaan sillä. Näin. Sitten tänne jäi vielä vähäsen ja mä aion sitten täyttää ihan täyteen nämä muffinssipuot. Tän verran jäi. Sitten lopuksi siivotaan kaikki, mitkä
menee tonne yli, niin pyyhitään vähän talouspaperilla pois. Eli 12 muffinsia tulee tästä, tai jos haluat pienempiä, niin mä oon saanut 18kin. Hyvä. Ja näin. Siellä on porkkanamuffinsit. Ja laitetaan uuniin. Eli uuni on 180 asteessa ja paistetaan 18-20 minuuttia. Katsotaan sitten, voi olla, että menee ylikin. Mitataan sitten tikulla. Sinne laitetaan uunin toiseksi alimmaiselle tasolle. Uuni on 180 astetta. Katsotaan sitten kuinka kauan on. 18-20 minuuttia. No niin, nyt nämä ovat olleet täällä 21 minuuttia. Mä siinä 18 minuutin kohdalla kokeilin. Niin ei ihan ollut kypsiä vielä, mutta nyt nämä on. Jos tuosta tikku. Hyvin on kypsiä. Hyvä. Eli ne oli 21 minuuttia uunissa. Antaa jäähtyä siinä sitten ihan rauhassa. Ei tarvitse irrotella pois tosta huokasta. Ja ei tursunut yli. Tää on niin hyvä tää taikina. Mä oon tällä tehnyt. Mä oon itse sen soveltanut ton taikinan ja tällä on tullut tosi hyvää. Ja tuolla rypsiöljyllä tulee niin kuohkeita ja mehukkaita. Hyvältä näyttää. Ja tämä tuoksu, kuulkaas, tässä huushollissa on aivan ihana. Antaa näiden nyt jäähtyä tässä rauhassa ja koristellaan sitten muutama malli. Tässä on nyt sitten porkkanamuffinsit. Ne nyt on ollut tässä 2-3 tuntia huoneen lämmössä. Justiin äsken otin pois pelkästään vasta tuosta vuosta. Ja nämähän on aivan ihania. Tosiaan tämä ohje on mun oma kehittämä. Mä oon tehnyt tätä sen takia, kun mä teen aika paljon leivonnaisia eri juhliin ja tyttären kavereillakin on vege-ihmisiä ruokailemassa tai siis juhlissa, niin tämä muffinsin ohje taikina niin menee hyvin semmoisille vegaaneille. Ja sitten tietenkin sen jälkeen niin pitää sitten miettiä, että minkälaisen koristeen siihen laittaa, mutta tämä on ollut niin hyvä, että tämä ei kaipaa mitään voita siis Tämä on oikein hyvä, erittäin semmoisia kosteita, ihania nämä muffinsit. 12 justiin sopivasti mahtuu tähän tarjoiluastialle. Ja nyt sitten on tietenkin vaihtoehtoja, että miten haluaa nämä porkkanamuffinsit koristella.
Perinteisestihän siihen tulee siis sitä tuorejuustoa, voita ja tomusokeria, mutta mä en ole laittanut koskaan voita näihin. Eli mä nyt laitan tähän kuohukermaa, tuorejuustoa ja tomusokeria. Ja siihen ei tule vaniljasokeria tähän kuorutteeseen. Musta se on parempi niin. Mutta sitten jos sä teet vegaaneille, niin löytyy myös tätä kuohukerman vastiketta vegeversiona. Ja samoin tuorejuustoa löytyy vegeversiona. Niin voit aivan hyvin sitten se soveltaa. Mutta tämä nyt tulee minun ystäville ja meillä ei ole kellään mitään allergioita. Yleensä sitten ostan laktoositonta tuorejuustoa, mutta tämä on jäänyt multa muista leivonnaisista, niin käytän sen nyt tähän. Joo. Ja sitten ajattelin, että pursotetaan tähtityllalla niin tähän päälle sitä kuorrutetta. Ja kun mä olen nyt tässä aika paljon leiponut, niin mulla oli päässyt loppumaan ne pursotin pussit. Ja nämähän siis, nämä 3 tyllaa, mitä mulla on, niin mä oon kerran ostanut. Siis mä en oo oikeesti mikään hirveä leipuri. Vaan mä teen semmoisia helppoja reseptejä ja leivonnaisia, mitä mä toistan tai sovellan sitten aina eri juhliin. Niin mä oon pärjännyt näillä. Esimerkiksi mä en ole tätä käyttänyt, tätä pyöreitä päistetyllaa ikinä. Näitä 2 tähtityllää on käyttänyt. Enimmäkseen tätä punaista isoa. Eli nämä on semmoisesta hyvin edullisesta kaupasta, mitä mä oon ostanut muistaakseni S-kaupoista, niin semmoisen kertakäyttö. Mä voin laittaa vaikka semmoisen kuvan tähän näin. Niin ne kertakäyttöpussit on päässyt loppumaan. Niitäkin saa niitä kertakäyttöisiä pusseja ostettua sitten noista eri marketeista. No, nyt se on päässyt loppumaan. Niin ei ole hätää tämän näköinen. Me teemme sitten tämmöisestä pussista. Mulla on näitä suljettavia pussia, niin nämä on vahvoja. Niin tehdään siitä sitten semmonen. Nämä on tämmöisiä neliskanttisia. Niin me tehdään sitten tämmöisestä. Ja täältä toisesta kulmasta leikataan pikkusen pois. Normaalistihan se menee, kun se on tosi kapea, niin se menee niin kuin näin se. Niin tämä nyt on tosi leveä, niin mä leikkaan tästä aika vähän pois. Puoli senttiä. Puoli senttiä pois. Sitten laitan tämän tähtityllon tänne. Meneekö se? Menee just sopivasti. Näin se menee sinne. Hyvä. Näin se meni sinne. Sitten mä käärisen tästä. Toisesta reunastani näin, että se ei pääse tänne leviämään. Mä teen tällaisen. Laitetaan tohon paino. Sitten mulla on tässä teippiä. Laitetaan tohon. Laitetaan lisää. Nämä on semmosia liksipirkkajuttuja. Näin. Ja tännekin minä laitan teipin.
ettei se pääse sieltä vuotamaan. Tässä on nyt itse tehty Pursotin pussi. Ja tämä saa vielä kaiken lisäksi täältä kiinnikin. Hyvä. Eli Pursotin pussi on valmiina. Ja sitten tehdään toi nopea täyte. Ja siihen tulee siis mulla nyt tähän satsiin niin 1 desi kuohukermaa, 100 grammaa tuorejuustoa ja 1 desi tomusokeri. Eli 1, 1, 1. Niillä on pärjännyt hyvin. Eli laitetaan tätä kuohukermaa desi tänne. Mulla on tässä nyt 0,5 desin mitta, eli 2 tämmöistä tulee. 1, 2, noin. Sitten tulee tätä ja tätä. Mutta nyt mä vatkaan ensin kermaa. Noin. Sitten lisätään sinne tätä tomusokeria. Laitetaan sinne se 1 desi. Tämä on 0,5 desin mitta, huom. Koska osa on jo tiskissä. Eli 1. Eli puolikas. Ja toinen puolikas, eli 1 desi. Sitten laitetaan tätä tuorejuustoa. Tämä on 300 gramman purkki, niin tässä on puolet jäljellä. Niin mä otan tästä, tossa on nimittäin kun mä oon tehnyt edellistä, niin mä oon laittanut merkit, niin tässä on 100 grammaa suurin piirtein. Ei se haittaa, vaikka menee vähän enemmänkin. Laitetaan reilu 100 grammaa sinne. Ja tämähän voi sitten käyttää muihin, vaikka lämpöisiin voileipiin tai ruokaan, keittoihin tuon lopun sitten. Näin. Sitten vatkataan vielä. Maistetaanpas. Siis täydellistä. Ei tähän mitään voita tarvii. Ai että kun on hyvä. Just sopiva. Jep. Näin.
tosiaan, niin tuossa on nyt tuo iso tähtitulle, sillä saa hyvin laitettua. Sitten laitetaan tänne oma tekemään pursotin pussi. Tämä on oikein hyvä tapa. Sitten täältä tätä. Ja jos ei ole, et halua laittaa pursotin pussin kautta, niin sitten vaan ihan laittaa lusikalla tuohon päälle. Mulla on esimerkiksi appelsiinimuffinsien ohje mun kanavalla, niin siellä mä oon vaan laittanut tomusokeria ja tuorejuustoa. Oiskohan se ollut appelsiinituorejuustoa, niin ihan laittanut lusikalla tuohon noiden päälle. Niin kattokaapas sekin. Pakko ottaa, että saa kaikki täältä kaavittua tänne. Yksi desi kuohukermaa, yksi desi tomusokeria, 100 grammaa vähän reilu tuorejuustoa, maustamatonta tuorejuustoa. On hyvä. Näin. Sitten puristellaan tuolta kiinni. Jätetään pikkusen auki tuolta, että tulee ilmat pois. Sitten puristetaan tonne päähän. Noin. Ja sitten tässä on. Puristetaan sen verran, että alkaa tulee tuolta. Noin. Yleensä jos on paljon vierailijoita, niin ei tarvitse laittaa hirveästi tätä kauhean korkeata tämmöistä vuorta tähän päälle. Toki voi laittaa jos haluaa, mutta minusta tämä riittää. Ja todellakaan mä en ole mikään siis semmoinen koristelija, vaan ihan vaan tämmöistä perusjuttua, millä tulee nopeasti hyvää. Tää riittää just tähän. Noin. Sitten loput tursutetaan. Ei ole vaikeeta. Ja näin me saatiin
porkkana muffinsit. On nättiä. No sitten voidaan koristella. Monet laittaa niin kuin tähän taikinaan jotain pähkinärouhetta tai mantelirouhetta, mutta minä en ole koskaan laittanut. Kaikki ei tykkää, että ne on siellä taikinassa ja ne jää hampaiden väliin ynnä muuta. Niin niitä voi laittaa sitä pähkinärouhetta sitten tuohon päälle. Mä laitan tähän nyt sen kuvan, mitä me tehtiin lapsenlapsen synttäreille laitettiin. Mutta nyt sitten niin mulla on tämmösiä, ei ole mikään maksettu mainos, mutta osuu kaupassa silmään tämmöiset marmeladisydämet. Niin täällä on tämmösiä sydämiä. Nämä on erittäin hyvän makuisia. Ihanan pehmosia. Niin ystävän päiväksi voisi laittaa tohon tommosen yhden sydämen päälle. Onpas otan näitä tähän lautaselle vähän se. Helpompi ottaa. Joo, yksi riittää todella hyvin. Laittaako sen pystyyn vai vaakaan? Vai pitääkö se laittaa näin? Noi olisi kivempi. Joo. Vaihtoehtoja on monia. Laitetaan näin. Hyvää ystävänpäivää. Tuli nättiä. Todella helppo ohje, hei. Suosittelen tekemään ja kokeilemaan. Jos teet, niin kerro mulle onnistuiko ja varmaan onnistuu, koska mulla onnistuu aina joka kerta tällä ohjeella. Ja mä oon tosiaan itse tämän kehittänyt tämän ohjeen. Ja tästä on tullut aina tosi hyvä. Ja tosiaan tuolla rypsiöljyllä tulee tosi hyviä kuohkeita leivonnaisia. Ei aina tarvitse laittaa voita. Kiitos kun katsoit. Peukuta jos tykkäsit. Jos et ole tilannut kanavaa, niin ihanaa jos tilaisit. Ja kommentoi ihmeessä. Mä aina pyrin vastaamaan kaikkiin. Ja jos haluat, että saat aina tiedon kaikista uusista heti julkaisuista, niin aina sitä kellonkuvaa, niin sä saat heti infon sitten siitä, että on uusi video tullut. Ihanaa ystävänpäivää kaikille. Moikka!